kyse Suomen historian suurimmasta taloushuijauksesta. Hyvää huomenta, Mikko. No joo, morjesta. Tuossa kävi semmoinen homma, että tuossa pari tuttua sijoitti tämä kyseisen Wincapita aika isoja summia. Toinen pisti 30 000 tuosta alkuvuodesta ja toinen reppana meni myymään hyvin kannattavan firmansa veke, sai 150 tonnia siitä firmasta ja pisti 100 tonnia kiinni alkuvuodesta. Ja voin sanoa, että tuossa mitä kuulin siitä eilisellä, niin taas kaverilla on enemmän kuin kakat housussa jo nyt. Oi. Yrittikö nämä suokin agitoida mukaan siihen? Pojat puhu mulle siitä asiasta, että nyt on tämmöinen kova juttu, että ne tekee valuuttakauppaa ja jotain urheiluvedonlyöntiä ja tämmöistä, ja kovat sinne markkinoille ja myi mulle, ja mä olin täällä, että hei, pojat, uskotteko ihan oikeasti tommosiin tuottoihin? Joo, että kuulemma joku kaveri oli saanut jotain fyrkkaa sieltä. Ja no aina näin. Huhhuh. Kuulostaa kohtalaisen. Joo, että noin mitä mä tuossa kuulin, ja niiltä niin sanot, noin 3 tonnin panokset, niin ne on ollut kyllä aika harvoja, että siellä on, monella on isoa summaa kyseessä, että puhutaan ihan muutamista kymmenistä tuhansista, että on lähdetty niinku soitelle soittaa, että nyt tehdään fyrkkaa ja heitetään ennenaikaiselle eläkkeelle. No näitä. Radio Rock. No huomenta. Kukas siellä? Mulla oli ihan pakko soittaa, kun oli kysyttä, että jos on Wincapitasta tietoja, niin mun on pakko soittaa sen takia, että mulla on niin typerä kaveri, joka on varmaan tällä hetkellä Suomen historian eniten kusetetuin äijä. Se laittoi 30 000 euroa tähän Wincapitaan rahaa. Tää on nyt ei saisi oikeasti nauraa, koska... Ei saisi, mutta se on pakko. No miten... Ja se yritti suositella niinku mulle. Se puhuu ummet ja lammet, että kuinka tää on hieno juttu ja tästä niinku ura urkenee ja nyt tulee kovat hillot, kun laittaa rahaa tähän. Ja sanoi mullekin, että ota kuule vaikka lainaa pankista, että tää kannattaa, että tässä on niin kova tää tuotto, että näin mennään ja tähän pistetään rahat. Ja... Mutta kerro ihan nopeasti, että mitä kaikkia niinku attribuutteja hän käytti tässä, että sais sut mukaan? No sen esitteli niitä tosi hienoja näitä nettisivuja ja mä katsoin niitä semmoisen 37 sekuntia noin suurin piirtein ja havaitsin, että nyt ei kovin luotettavalta yhtiöltä näytä ja mä myös hänelle tämän kerroin, mutta hyvän tahtoisena ihmisenä hän sitten niinku päätti, että kyllä se, että mä oon väärässä ja hän on oikeassa ja tähän hän luottaa kuin kallioon, että Joo. näin tää menee ja rahaa tulee kohta kuin rännistä. No tuossa me laskeskeltiin Sikaharikassa sitä, että jos vähintään 5000 suomalaista on tähän sijoittanut minimissään sen 3000 euroa, niin se kun laskee yhteen, niin se on 15 miljoonaa euroa. Niin, kyllä. Et siinä on ihan hyvä vetää töpseli seinästä ja todeta, että kyllä. Minne päin Karibian suuntaan mukaan seuraavaksi. Heikelä Linnanahde Korporaatio.